Niinhän siinä kävi, että siinä kävi sitten niin. Pistetäänpä tuo vaikka niin kulutettaa se loppuun asti. Sitten johonkin muualle täällä maailmassa etenemään. Se on jos tuolla torni, joka mä haluan käydä aktivoimassa. Proxim Bridge. Proxim. Okei. Okay. En alkaa muista yhtäkkiä tätä nimeä mistä. Proxim. Lalalalala. Tuon tyypinkin nimi tiedettiin vaikka en tiedä miten ja joo. Tämä on vettä. Joku taas. Halo? Kuulosti niinku joku olisi. Ehkä liikkunut, en tiedä, ei välttämättä. Eikä sinä oo semmonen. Sinä saatat olla semmonen. Ootko sinä semmonen? Et sä oo semmonen. Ethän oo. Mikä sinä olet? Sinä olet tämä vedessä niitä, jotka sylkee niitä kiviä. Eikö ookki? Oh wow. Hello there. Eikö sä olet ilmassa leijua? Tuppa nyt alas siellä. Tuommoista kato kuu. Sä puotit mulle jotain äkkiä hakemaan tavaroita, en tiedä mitä nyt. Come on Link. Get the gets. Noni. Mitä tänne tuli? Octorok. Niin siihen se oli se nimi, Octorok. Tentacle. This can only be obtained from an Octorok type enemy. It's too easy to cooking. Minun lukeminen tänne. Tuli uusia tavaroita. Saisinko mä tämän tästä? Joo, eiköhän me mennä suosiolla rantaan ennen kuin hukutaan täällä perään. Come on, Link. Oh, hello. Three in a row! What the? Joo, lellot tuli pruukalla. Sinäkö, tuutko sä tänne? Sinä vissiin taidat tulla tänne. Käytetäänpä täältä. Ei kun hetki. Noin. Huh? Ei kun, tämä on mun tää. Ui. Sitten yksi tähän vaikka ihtelee. Vaikka ei tarvinnutkaan, mutta nojaa. Noin. Koska mehän voidaan mennä näinkin. Hei, mitä? Voinko mä avata sitä tässä veessä? Miksi se meni rikki? What the hell happened? Odota, arkku! Älä mene! Älä mene! Hei, come on, oikea nappi. Noin! Yes! Nyt se onnistuu. Mitä siellä? Amber, no niin. Tuollakin varmaan voisi olla, että voi että tutkittava, jes. Äläpä, Linkki, anna olla. Ettei tänne näitä jääkin paleta tänne kuitenkaan, please. Me, please. Joo, eteenpäin. Kyllähän täällä keretään tutkimaan, mutta haluaa main storylinea jatkaa, niin sen verran liikutan kuitenkin eteenpäin, että vähän se aikaa voidaan kyllä ihastella maisemia samalla. Beautiful. Ihastella maisemia samalla ja tietysti joo liikkua eteenpäin. Oi herraje oikeesti, mitä ihmettä. Nämä maisemat. Oh my god. Niin upee. Niin upee. Voisiko täällä olla taas sen korokke? Koska näyttää hieman tutulta tämä skene. Could it be? Jep. Jep, jep. Kuka kehtäs? Jumman kautta. So many flowers. Kuka saakeli siellä nakkaa kiviä minun niska? How dare you? How could you? Joo. Stop right there, Korok! Vielä johonkin. Tää. Olisiko tässä? Hieno maisemapaikka, jos on tässä. No niin. Great.
More of them! Oh, you found me! How the blaze! How did you found me? No, hei hei, bye bye. Teitä piissa, sen mä voin sanoa, teitä piissa. Hei, ei se mitta. Kaikki kerätään, kaikki kerätään. Yeah. Mutta joo, ensimmäinen määränpää on tietysti toi... Siellä savu. Onko siellä kenties... Siellä muuten voi olla joku. Tutkimusmatkailua niin maanperään asti. Kaikki kiinnostaa. Kaikki tässä maailmassa tällä hetkellä, mitä tulee aina uutta vastaan, niin kiinnostaa. Koska mä mietin, että mennään tonne tornille ihan ensimmäisenä sitä aktivoimaan, mutta... Kyllä mä kiinnostaa tietää, että mitä täälläkin on. Anybody there? Tässä on... Teikö sulle antaa joku pommi kenties? En tiedä. Testataanpa. Joo, kyllä, pommi tepsi. Amber. Ja opal, okei. No niin. Makes sense, mate. What the... Keep a gets. Rock salt. Crystallized salt from an ancient sea commonly used to seasoning meals. Can be cannot be eaten in this form. Okei, suolaa. Joo, joo. Kyllä tästä vielä kulinarismi pirskeet saa jälkeen huolko. Niin. Tämä. Hello there. Fairy traveler. Who's the? Minähän se vain Link. Sit by the file on... Ei, eläpä nyt, kun juttellaan tälle kaverille. Talk. Hello. Me tiedetään sinunkin mieli jostain syystä. Hey, you traveler. Grab a spot by the fire if you'd like. A traveling merchant. Name's Jiro. Nice to meet you. Crazy times we live in, eh? I go into the forest all on my own to get my wear. Oh. But there are far safer ways to get them, such as buying from travelers like you! So, do you happen to have anything rare you'd be interested in selling? Ehkä? I wanna sell. Oh, great, let's see what you got. Take a look at my wares. Mitä muka? No, kaikki nämä tunteella kerään. Ei mulla kyllä mitään semmoista niinku niin... Näitä mulla on mitä? 73 kipaletta. Niin ja nythän mä vasta hoksasin, että meillä ei ole yhden yhtä rupia. Oh my lord, rupees, you know, massia. Meillä ei ole niitä vielä yhtä. Se kertoo aika paljon, että miten on muuttunut rahansaanti tässä Legend of Zeldassa, nimenomaan tässä. Joo? Tää oli vaikka 10 kappaletta sulle. Saa ihan vähän sen taskurahaa. 30. No niin. Thanks, mate. Take your time. Eipä muuta. Now it's my turn. Wanna buy something? Show me the goods. Ooh. Take a look at my wares. Joo. Ehkä ruokatarvikkeita ja nuolia. Tässäkö on kaikki? Joo. Joo, tässä on kaikki. No, mä kyllä näistä mitään sulta tarvittu. How about no? Oh. Okay, good. Thanks for spending some time with your precious time on the road with me. I'm on the road again. Siinä on muuten kirjassa, kun mä laitan tästä. Mä otan sen kuitenkin. Even with the areas near civilization are full of monsters these days. Okay. Nyt alkaa haippi nousta jotain niinku sivilisaatiota. Just strolling through the woods can be dangerous. It's dangerous to go alone, take this! You be careful, are you here? Yeah. Oh. My plan is on going with my axe. Oop. It's okay, you can have it. Sorry for hollering. You like that. Minä tiennyt, että tämä oli sinun. Onpa Linkki kyllä niin sankarillisen näköinen tossa. It's just the times we live in and no one's gonna get mad if you pick something. That's just lying around. If something is important to someone, they wouldn't let it out their sight. Through that. Kottis. Joo. Ajattelin, että olisiko tämä sinun, mutta... Siinä ei ollut, en ollut varma.
Onko siellä taas semmonen... Siellä on kyllä joku. Ui! Oh, what the fuck? Ui! Puu! Osuinko vaan sulla takas? Ui! Ui! Siinä sulle! Vaikka mä tuota huut! Joo. Joo, aika... Helekkarin hauska. Damn, miten vastaan tuota onnistu taistella. Puhas vahinko, että noin nopeasti onnistui kilivillä osua niinku ekan kerran, koska se kimposi tuosta kilven reunasta. Gosh darn it, että oli siisti, miten nopeasti noi hyökkää. Wow, what the fuck. Hieno. Tossakin varmaan niinku kilpi ottaa osumaan hyvin paljon. Oh, really? Mutta siis sillä lailla, että se... Oh, eläimiä. No. Mitä no. Äläkää hyökätkö, en oo haluamassa teidän kimppuun tulla. Niin paljon kaikkia hienoa tässä tapahtuu. Ei pysy perässä. Mutta siis puhas vahinko, että ensin osu. Ja siis kilipi tietysti ottaa tuossa damakea. Sehän nyt on sanomattakin selvä, mutta en tiedä sitten, että kuinka paljon loppujen lopuksi. Täälläkin on kaksikin vihollisen peissiä niin kuin ihan tässä suht lähellä toisiaan, joo. Tai ihan ekana tonne. Saajan tämä alue itselle kartalle. And so on and so forth. Onko siellä semmonen... Siellä muuten saattaa olla semmonen. Oh lord! The current! It's so strong! Come on, Link! Up. No! Oot tullu! Nui! Welcome to the hood! Näin meillä päin hoitaa hommat. Annapa tänne ne kaikki sinus pallukat ynnä mut. Mitä siellä on? Keep it all the kids! Joo. Mitähän tuonne olisi helpoin päästä, koska tässä on melko kova tää virta. Ehkä jäillä? Get that the book. Moi. Joo, tämä on ainakin yksi semmonen keino. Tämä on ihan siisti tää jää, minkä näköinen tästä tulee. It's so cool. Please, please, nice baby. En tiedä. Mulla alkaa loppua juttu. Minä en malta lopettaa. Mä haluan lopettaa tänään. Mä sinne näinkin pääs. Tiedän, onko tää nyt optimaalisin reitti, että olisiko joku muukin keino ollut, mutta no... Ei sillä väliä, minä menen tällä. I go like this. How did you go? Kerro minulle kommenteissa, miten menit tänne. Dwelling Peaks Tower. Oh, se meni nopeasti. Olipa hieno. Dwelling Peaks. Riittäskö? Vähän uhkarohkeasti pitää kokeilla. Kyllä mä uskon, että riittää, niin pidetään tässä semmonen huili... huilaamistauko. Niin ja siis aivan, kun se Ganon otti niitä robotteja ja muita haltuun. Silloinhan ne nimenomaan oli tämmöstä laavan ja tulen hehkusta tommosta punaasta. Eiks ollukkaan? Elikkä onko nämäkin sen hallinnassa? Että näitten avulla viholliset ympärillä ehkä tietää. En tiedä. Liikaa spekulointia taas. Arvuuttelu, että miten on tehty. Mutta hienosti on tehty kuitenkin, että kun nämä erottaa aika kaukaa. Hyvin kaukaa erottaa, niinku ihan eri alueeltakin erotettiin. Mä pidetäänpä huilitauko. Ihan eri alueeltakin erotettiin yksi semmonen. Tuolta hyvin kaukaa silloin, kun tänne... Mikähän tää alueen nimi tulee nyt olekaan? Dwelling Peaks vissiinkin taitaa olla. Ainakin sen niminen torni. Mutta niin. Tänne alueelle tultiin, niin silloinkin nähtiin jo hyvin kaukaa joku toinen torni. Jaksasko? Kyllä kasillekin jaksaa, kyllä. Buddy. Please. R-rated.
suddenly. Katso puhelinta. Hetkeä aikaa vielä. Voisi tykitellä. Oh no, meilläkö loppui. No niin, justi se meillä loppui sitten. Eihän se linkki jaksanutkaan. My bad. Hei! Kokeilapa uudesta äkkiä tuosta. Noin! No nyt ollaan perillä! Jep. Oh wow. Jälleen kerran näkee paljon lähempää tuon. Damn! Paha enteinen vähintäänkin. What the hell happened here? Ja joo. Tii sillä yksi riimu itselle tästä. Ei se riimu, kun siis kartta. Tii sillä kuitenkin. Give it to me! Shikah Tower activated! Yeah! Oo, oh, mitä hieno! Hohoho! Wow. Scanning area. Yes. Uusi alue. Ja se on niin paljon isompi. Hei, nyt mun pitää oikeesti katsoa tätä koko maailman karttaa, jos mä sen näen. Joo. Sensor. Searching for shrines. When you are close to shrines that you have not yet visited. If you head into the direction where the reaction is strongest, you should be able to find the shrine. Okei. Okay. Aika hyvä. Siellä olisi shrine. Okei, okay. Täällä oli aika siisti uusi elementti. Joo, hyvä. Näitä kaivata, että niitä tulee uusia lisää. Now operational. Okay. Hello. Indicator has been placed near the minimap. Search for shrines by moving into the direction with the strongest signal. Yeah. Shrine nearby. Okay. Aika hieno. Mutta niin. Dwelling Peaks. Okei. Okay. Oh my fucking god! Ja tää tuntuu, että tää itse asiassa vieläkin voisi jatkua. What the hell? Oh, miten upea fiilis. Tämä kaikki, tämä maailma, tämä tekemisen määrä. What the fuck? Oi että. Oh my lord. Koska miten kauan meni pelkästään tuolla tota niin mikä tää oli? Great Plateau täällä alueella. Ja nyt on niinku about ehkä puolet ainakin isompi. Ja vielä isompia ja kaavoi herran jumala. Oi herran pörkele, sanoo minun sanon. Wow. Oh wow. Huh? Blim? Tuolla suunnalla? Somewhere there. Hmm? Mitä te olette? Te olette jäätyneitä bokseja. Okei. Okay. Mutta niin. Voi että! Niin paljon kaikkea. Kauanko mä oon nauhoittanut? Suurin piirtein mä voisin väittää, että mä saan tästä kuitenkin jaksot kassa. Mä toivon niin. Koska jossain vaiheessa pitää malttaa mieleensä laskea ohojaan alas. Pitää kunnollisesti taukoa, vaikka kuinka paljon haluaisi itse niin kuin jatkaa, mutta siis... Näin se vaan on, että joskus on pidettävä taukoa. Herranjee, mutta sitä ei kyllä kovin pitkä tule. Ei tule niinku kunnollista vuorokautta jälleen. Oh my god, niin hieno. Herranjestas, tämä peli on upea. Tämä on niin upea. Tässä on vasta kunnolla päästy varmaankin alkuun, mutta tämä on niin upea. Mitä kaikkea uutta tässä tulee. Ja käännytäänpä sillä, että me nähdään maisemaa samalla, kun me katsotaan linkkiä. Oh yeah. Siinä on muuten aika hieno. Paitsi, että Hyrule Castle siellä vielä taustalla. Noi, oh,
Nice. Jep. Ensi kerralla tosiaan, kun palataan The Legend of Zelda Breath of the Wild -pelaamisen pariin, niin me katsotaanko tulee uudestaan näitä hienoja skenejä, että mikä toi oli? Onko siellä oikeesti nyt jotakin kerättävää? Siellä on jotakin kerättävää. God damn it. Nimittäin meteoriitti tai joku, en tiedä. Tähdenlento. Hienon näköinen skene oli. Ei sitä ei pääse mihinkään. Paha enteistä vähintäänkin nyt. What is going on here? Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Link. Halo? Link. Joo? Be on your guard. Ganon's power grows. It rises to its peak under the hour of the blood moon. By its glow, the aimless spirits of monsters slain in the name of the light return to flesh. Link. Please be careful. Huhuhuhuhu, miten eeppinen! Kylmiä väreitä ja pelkoa aiheuttavaa skene oli luotu vielä. Hyi saakeli, te olette nerokkaita tekemään. Koska tätä ei osannut odottaa, että mä olin niin... paha enteinen, niin kuin sanoin. Oh my goodness gracious! Mikä cliffhangeri. Mihin tuosta vielä etenee? Niin, se tunne, että haluais pitää taukoa. How about fuck that noise? Kyllä se on piettävä. Hui saakeli. Okei. Aika hieno. Kaikki nämä reaktiot, tää oli aika älyttömän hieno. Joo, tuli loppuspiikkiä pysäyttää. En muista enää, mitä oli alkamassa sanoa. Mutta tähdenlento oli kuitenkin, sitä oli tarkoitus sanoa, vai oliko meteoriitti, en tiedä, mutta jotain tuolla on. Anywho, nyt on oikeesti pistettävä tänne The Legend of Zelda Breath of the Wild -pelaaminen pausille. Anteeksi, Link, minä herätin sinut tuolla Breath-sanalla. Joo, tänne pausille ja ensi kerralla sitten jatketaan tätä eeppistä kokonaisuutta, mikä ruudussa niinku on ja silmäkarkkia meille luo kaikella mahdollisella. Huhhuh, plotilla ja maailmalla ja kaikella. Oh my goodness. En ihmettele, että tätä ylistetään maasta taivaaseen. Huhhuja. Jep. Mutta tosiaan, siihen paussi. Tältä erää Romu kiittää ja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.